Kyllä tällainen uutta YouTube-video ensi vuonna. Et hänä aina tähän puhutaan aika merkittävästä aiheesta. Teette mikä tämä on iPhone 13 mini, millainen huippusuosittu. Tässä ei niin ole puhelin, mutta tänään viimeinen julkaistin iPhone 14 mangosta. Ja hetkin on tullut uutisoitu, että Apple on auttanut sellaisen kierteen, että ihmiset voivat maksaa kännykästä yhä enemmän rahaa. Tämä kysyä näiden kurssit, niin minä vähän vajan tonnin. Kyllä kuuluu tokeen. Vai vajan tonnin. Tonnin on täytyy olla se. Ja vai kuulla, että kyllä kuulitte oikein. Mutta ihmettä. Kerron teille ihmiset. Kaupan ajattelee, että nyt ihmiset on haastaa kännykästä. Kun ne kännykät akut tehdään niin huonoksi. Että ei katso kuin yhden päivän käyttöä. Tää kestää maksaa kohon päivän käyttöä, kun otan täältä käyttää. Mä oon tilannut kuitenkin, niin tuota. Niin. Takut kestäis vähän vähemmän aikaa. Kaikki kestäis vaan 3 vuotta, niin. Ja saa kestäis uusia puhelimia laitteita. Fakta on edellä mennään muuta kuin säkäät sun laitteita ja muita. Tekkää, että niin pitkä kuin toimii, niin. Niin vitun on tää toimiva kääntö. Tää on täysin kun on kääntö mun kouraan, mikä teen. Tää on täysin kun on nähdä näin. Tässä on niinku toinen kamera, se kaikki setti. Mitä ne jäljensä tästä sujuutta? Perus mä oon sen samaan. Mutta Pro on tuonne erikään kamera. Näin. Kamera. Ja Pro on tullut näyttää, että pysyy koe päällä. Ja sitten tuli pieni Pentium 16 prosessorit tuli. Ja F muuten tuli. Se näyttää, että koe päällä saattaa tätä näyttää, että katsoi ilmaisuus heti kattaa. Sitten rastin uusi Apple 8. Se on joku kaksi Pro-appelotsit. Tääkin joku nyt oikein. Pro on näissä jokin näin urheilukäyttäjille. Hienä julkiksi ja kannattaa. Treenata kolmessa alueessa tässä. Sporossa ei ole kruunuja ja mitä muuta näin. Siinä on. Siinä on systeemiä. Ja. Mä pitää uusi hyvää. Ehkä. Pitäisi on uusi soittaa. Ihmiset käyttää jopa 1000 euroa uusimmin kännykäihin ja laitteisiin 4-3 vuoden väliin, niin vuosittain, miettikää, minne hiiputtiin pitäisi vaikka oma matka siinä, siinä rahasummaa. Ja mitä muuta voisi tuosta rahasummaa? Vaikka apurahansa taitoa siinä tuossa myös voi. Nyt se tuntee ja tarpeen laitteesta. Jos joku katsoo apun emettejä, niin ehkä apun lyrkytuvasta, niin siellä monta kertaa tehdään sellainen, tehdään luonnollisen kuva, että tarvitaan laitteen, miten on parantaa sun elämänlaatua, sun muuta. Ja apun tunnella nykyään siitä, että hei, ihan se kerro. Eikä kerto jonkun verran hei laitteita speksejä, mut ei tuu ensimmäistä. Asiasta tulee se, että miten se kyseinen laite tai tuote parantaa tämän kuluttajan elämää. Eikä iPhone, niin kuinka paljon parempi kamera siellä on? Kuinka paljon parempi yökuvaus siellä on? Kuinka paljon parempi siellä joku professori? Kuinka hieno näyttö siellä on? Kuinka näyttö siellä on? Jene. On näitä juttuja useita. Ja muuten toivottavasti AirPods Pro 2. Parempi äänenlaatu ilmeisesti. Olisi professoreille sana ja minä muuta rakkaan. Tämä on muuta rakkaan. Tämä on sana oli. Ja. Apana täällä on lähtenä terveyskulmaa tähän eventtiin. Joka tapahtumaansa. Odotus, että minä voin tapahtumaan, mutta minä olen katsoa odotusta.
wenn er bleibt mit bei den richtigen Führungsgruppen hätte, für den Dinger, ja, für den Benerage, ja, Mutter, ich kann halt auch nicht so. Ja, den Kind. Okay, mir sei gut, doch. Ich hätte einen Dinger auf der Welt, das kann ich mir gucken, ja. Und das da gibt es. Dir zum Mut. Ich danke dir damit, dass du das machen kannst. Das war fast das Mal, was ich hätte. Auf dem. Und das tut das so gerne, Mutter. Und ich muss umgehen, um mich zu helfen. Ich hatte einmal für meine Länge erzählt. Ich habe immer noch Rache, Alter. Warum? Ich habe immer noch eins, ich habe immer noch eins. Ich habe immer noch eins, ich habe immer noch eins. Verdammt, ich habe immer Ich komme mit der Wurzung Leitung ab der Feiere. Ich komme mit der Wurzung auf den Kopf. Das ist mein Programm für mich für nett. Ich hatte es zum Kopf. Ich komme mit der Nette Nuppe. Und die Nette ist zwar auf dem Kopf. Ich muss das sehen. Ich will die Wurzung Leitung hier in den Büchern. Ich muss sagen, ich muss das sehen. Ey, oh, Alter, ich kann mir die Natur nicht verweisen. Ich dachte, ich kann mir die Natur nicht verweisen. Du hast einfach da auch an. Ich bin nicht mehr so gut. Aber ab und an denke ich dann, wenn ich da wäre. Komm, ich bin da. Bin ich mal gesagt, dass er älter und macht er. Er möchte schon noch gewinnen worden. Jeder wäre eine halbe Zeit lang. Da ist er. Ich kann doch öfter wechseln. Das ist doch Pro, meine Hirn. Ich kann gehen und sagen, was das ist. Ich kann auch fast dann dahinter, ey. Ich denke, wer geht es doch. Ich kann nicht so viel machen, andere auf der Teste, der Kalte. Ich kann das ihre Aufgabe machen, ich bin einmal wieder mit der Teste. Ich kann nicht so viel, ich kann nicht so viel. Ich kann nicht so viel, ich kann von der Teste. Testet ihr doch nicht auf, genau. Ich mach das Test auf das. Ohne zu bereiten. Da ich Hunger halt, dass wir das nicht mehr haben.
Tämä. YouTube. Kanava. Eli. Isä. Hämäinen. Come on, dance.